Moi, mä sain tänään 3 uutta petsiä, joista yksi on vaihtopetsi, mutta tässä on eka. Tää on tämmönen tosi suloinen, sulla on tossa tommonen. Sitten tää on niinku oikeasti tosi suloinen. Täällä on reikä. Täällä on tossa, tarkenna kamera. Vitsitkö tarkentaa? No älä sitten. No siinä aika hienolla lukee LPS. Tämmönen uusi petsi. Oi. Se on siis joku karhu. Ja pysy pystyssä. Sitten mä sain tosi suloisen koiran. Se on oikeesti, kattokaa, sellainen kielikin esillä. Tää on oikeesti pystyssä. Tää on oikeesti tosi suloinen. Täällä on tossa semmoitteita palloja. Pinkkinen. Tää on oikeesti tosi suloinen. Tuolla on LPS. Ja täällä on reikä tuossa. Ja tämmönen se petsi. Minkä sekin tuonne. Sitten mä sain tämmöttä. Tää on mun mielestä kans ihan tosi suloinen, mutta mä laitan tän kuitenkin vaihtoon. Mä laitan tänne. Täällä on tuossa reikä. Tuolla lukee LPS. Tää on tosi hyvässä kunnossa, koska tää on ihan just uusi. Ja sitten mä ostin... Tai no, sitten mulla on kans vaihdossa tämmönen. Et nää kaksi on vaihdos. Eli tämmönen. Täällä on lumihiutaleita tuolla jo päässä. Tää on niinku tullut LPS joulukalenterista, mutta mä en vaihdan tää. Täällä on tuolla LPS. Tää on kans tosi hyvässä kunnossa, että mä en nyt tässä mitään naarmua ainakaan. Eli niinku, nää kaksi olisi niinku vaihdossa. Ja mä haluaisin näistä kahdesta, koska ne on kuitenkin tosi hyväkuntoisia, niin ainakin 1 tai 2 hyvää petsiä. Et mä en halua sitten silleen, että otetaan nyt vaikka 2 sammakkoa ja sitten 1 joku hyvä. Niin kuin esimerkiksi 1 semmonen sammakko, sitten vaikka 1 joku semmonen hyvä, niin mä en halua esimerkiksi silleen. Vaan esimerkiksi mä haluaisin sen noista vähän tämmöitä seisovia kissoja. Mä haluaisin siis seisovia kissoja. Sitten näitä gorgeja tai näitä tämmöitä. Sitten mä haluun beadlejä. Sitten mä käyn hakemaan tosta yhden nopea. Sitten mä haluun mäyräkoiria. Niin ne ei saa olla tämmöitä litnanakorvaisia, vaan semmoitteita, että niillä on semmonen... Ja kaikki nyt varmaan tietää mäyräkoiran semmoitteet, jotka ei ole litnanakorvaisia, niin sitten... Semmonen. Mut siis tämmöitteitä. Sitten... kaikki nyt varmaan tietää, että joitakin seisovia kissoja vähän niinku... No ottakas mä haen tosta nopea. Mulla on netti nyt auki. Haetaanpas täältä. No ihan sama, ei haetakaan. No kuitenkin. No ainakin periaatteessa noita, mitä mä nyt näytin. Ja noita mäyräkoirat ja piirileistä olisi tosi kiva. Samoin nämä korgit. Ja sitten nämä seisovat kissat, niin olisi kivat. Sitten mä näytän vielä muita vaihtopetsejä, mitä voisi olla mahdollista vaihtaa, jos joku haluaa. Hetki mä haen ne. Ottakas hetki, mä pätkäsen. Noniin, siis sitten
olisi vaihdossa myös tämmönen lintu. Tämmönen, tää on tosi sulonen. Mä laitan tätä vaihtaa. Tuolla on tuolla kukka. Tää on niinku ihan tämmönen. Tää on hyvässä kunnossa, että tässä ei mitään. Tuolla on tommonen. Joo, tommonen. Mitä toi tohon. Otan nää uudet petsit tonne sivumpaan, koska nehän ei oo vaihdossa. Nää menee nää vaihtopetsit tähän näin. Eli siis vaihdossa on tämä ja sitten näin, jota mä nyt seuraavaksi näytän. Tämä. Tämmönen keltainen lisko. Tääkin on hyvässä kunnossa. Täällä on sinne magneetti. Mutta tässä on jotain likaa. Mä en tiedä lähteekö se, mutta mä voin yrittää irrottaa sitä. Sitten on tämmönen tosi söpö. Tämmönen panda. Tääkin on hyvässä kunnossa. Tuolla näkyy olevan jotain likaa. Mä en tiedä lähteekö se. Tossa on sinne magneetti. Nyt se sitten kaatu. Sitten on tämmönen. Tuossa on jotain muuta likaa. Siis tää on tosi hyvässä kunnossa muuta. Tuolla on kans jotain likaa. Tämmönen. Sininen magneetti. Sitten on tämmönen pesukarhu. Tuolla on kukka. Tuolla on kukka ja tuossa on kukka. Tää on tosi söpö. Tuollakin näkyy olevan jotain likaa. En tiedä lähteekö se. Sininen magneetti. Hyvässä kunnossa, paitsi tuolla näkyy olevan jotain pientä likaa. Tämmönen. Mä en tiedä, onko tää orava vai chinchilla. No, en tiedä. Kerrotakaa kommenteissa kumpi onkaan. Mä en tiedä, mistä nämä oikein nämä jäljet tulee. Jostain petsistä varmaan. Sinne magneetti. Tää on hyvässä kunnossa, että mä en ainakaan näe tässä muuta likaa kuin toi. Ja tuolla on semmonen. Mä en tiedä tarkentaako sitä kameraa. Tossa on kuitenkin vähän, jos huomaatte semmoista likaa. Mut tämmönen. Sitten tämmönen tosi sulainen kilpikanna. Laitan tämänkin vaihtoon. Nyt tossa on jotain pientä likaa. Tää kamera ei näytä sitä, mutta siinä on kuitenkin pientä likaa. Tää on tosi sulainen. Pieniä jälkiä on tässä päässä, semmoitteita, mitä ei melkein edes huomaa. Täällä lukee jotain. Aapo. En tiedä, onko joltain edelliseltä omistajalta tai joltain. Tossa on sinne magneetti. Katsotaan lukeeko näissä muissa mitään epämäärää. Sitä, kun en ainakaan huomannut äsken. Oho. Niin katsotaan. Ei näytä lukevan näissä mitään. Sitten on tämmönen. Tossa on heti likaa tossa, kun näette tossa nenän yläpuolella tossa. Sitten sitä on kans melkein tosi hyvässä kunnossa. Tässä ei oo mitään. Tässä melkein mitään jälkeä. Tosi sulainen kanssa. Tuolla on sininen magneetti. Ja noin. Siis vaihdossa ovat tuo, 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 tuo ja tuo. Ja mä haluan tosiaankin niitä seisovakissa, korkeja, pidlejä ja semmoitteita ei littanakorvaisia mäyräkoiria. Eli siis ei littanakorvaisia. Että mä haluan tämmöiset petsit. Nämä on siis tosiaan ihan uudet petsit ja näitä mä en vaihda, koska kumpikin on tosi sulosia. Mutta siis nämä kaikki menee sitten vaihtoon. Kysykää kommenteissa lisää tietoa. No.